Vanhempainliiton toiminnanjohtaja Ulla Siimes. Tervetuloa. Hyvät ystävät, onpa upea nähdä tällainen joukko ihmisiä puhumassa ja katsomassa varhaiskasvatuksen asiaa. Hain eilen varhaiskasvatusikäiset lapseni päiväkodista ja ehdotin päiväkotipäivän jälkeen, että mennään yhdessä uimaan. Nelivuotiaani totesi siihen, että äiti, eikö me voitais vaan mennä kotiin? Vähän tietenkin ihmettelin tätä uimahain vähäistä innostusta uimiseen, mutta lähdettiin kotiin ja kotiin päästyä poika meni omaan huoneeseen yläkertaan ja puuhaili varmaan tunnin verran ihan omia juttujaan hiljaisuudessa omassa huoneessaan. Ei tarvi olla mikään rakettitieteilijä arvatakseen, että mikä on tämän oman tilan ja hiljaisuuden tarpeen syy. Ääniä, ihmisiä, toimintaa, tilanteita, niitä mahtuu päiväkotipäivään paljon. Te varhaiskasvatuksen ammattilaiset te tiedätte, miltä se päiväkotipäivä näyttää aikuisen silmin. Me muut näemme sen lastemme kautta. Opetus- ja kulttuuriministeriö on selvittänyt vanhempienkin näkemystä varhaiskasvatuksesta. Opetus- ja kulttuuriministeriö teki varhaiskasvatuslakivalmisteluun liittyen kyselyn, johon vastasi lähes 11 000 vanhempaa. Nämä selvityksen tulokset kertoo, että vanhemmat pitävät varhaiskasvatusta tärkeänä palveluna. Varhaiskasvatus mahdollistaa tietenkin vanhempien työssäkäynnin, mutta lisäksi lasten kaverisuhteet ja lapsen pääsyn varhaiskasvatustoimintaan. Tärkeänä on nähty myös se, että lapsi saa tukea kasvuun, kehitykseen ja oppimiseen. Huolen aiheeksi vanhemmat nostivat jo tuolloin sen, että lapsiryhmät ovat liian isoja, niissä lapsen yksilöllinen huomiointi, pysyvät ihmissuhteet vaarantuvat ja niissä lapsen psyykkinen kuormitus kasvaa. Vastaajien mielestä henkilökuntaa pitäisi olla enemmän, sen pitäisi olla pysyvämpää ja sijaisjärjestelyä tulisi kehittää. Varhaiskasvatuksella on suuri merkitys meille lapsiperheille. Kun lapsen varhaiskasvatus on laadukasta ja lapsen tarpeisiin vastaavaa, me vanhemmat voimme olla luottavaisin mielin ja tiedämme, että lapsemme on työpäivämme ajan hyvissä käsissä. Me vanhemmat haluamme ylläpitää hyvää kasvatuskumppanuutta varhaiskasvatuksen henkilökunnan kanssa. Tuon luottamussuhteen rakentaminen vaatii aikaa ja kohtaamisia. Varhaiskasvatuksessa rakennetaan pohja kaikille myöhemmälle oppimiselle. Laadukkaalla varhaiskasvatuksella edistetään tutkitusti lasten hyvinvointia, niin kuin tässä on jo todettu aikaisemmin. Sen lisäksi, että varhaiskasvatus tukee kouluvalmiuksia, se on erityisen vaikuttava keino ehkäistä syrjäytymistä ja ylisukupolvista huono-osaisuutta. Varhaiskasvatus tasaa lasten lähtökohdista tulevia eroja ja luo mahdollisuuksien tasa-arvoa. Kansainvälisessä tutkimuksessa varhaiskasvatus on todettu tuloksellisimmaksi ja kustannustehokkaimmaksi keinoksi lasten hyvinvoinnin ja kehityksen varmistamiseen. Me vanhemmat emme halua hyväksyä varhaiskasvatuksessa tehtäviä leikkauksia. Me haluamme saattaa päiväkotiin lapsen, joka on iloinen ja tyytyväinen sinne mennessään ja sieltä haettaessa. Haluamme, että lapsi on mahdollista kohdata yksilönä, ei vain ryhmän jäsenenä. Lapsen hyvinvoinnilla on suora vaikutus koko perheen arkeen. Me vanhemmat haluamme lapsellemme laadukasta kasvatusta, opetusta ja hoivaa. Me haluamme kiinteät ryhmät, tuttuja kavereita ja pysyviä vuorovaikutussuhteita. Lapsemme tarvitsevat kuuntelijaa ja lohduttajaa, hyväksyvää katsetta, aikaa leikille ja kiireettömyydelle. Jokainen lapsi tarvitsee siivet, joilla voittaa tuulet. Kiitos.